luonut Askolaan paljon yrittäjyyttä. Erikoisosaamista edustava Simforce Oy on toiminut Askolassa jo 1970-luvulta lähtien. Simforce Oy on vaativaan metallialan koneistamiseen erikoistunut yritys, jossa työskentelee noin 50 henkilöä Askolan Monninkylässä ja Tuusulan Kerävalla. Simforce Oy valmistaa asiakkaiden piirustuksilla ja spekseillä koneistettuja tuotteita sekä kokonaisuuksia, muun muassa Valodexin tuotteisiin. Vahvuutemme on hyvä konekanta, toimiva laatujärjestelmä sekä vaativat koneistettavat ja kokoonpantavat tuotteet. Asiakkaitamme ovat Metso-konserni, Patria, Palodex Group sekä noin 60 muuta pääosin Suomessa toimivaa yritystä.